Hän jää luoksen joen rannan, jossa tuoksuu havupuu. Hälle seiväs kangin annan. Joo, tuota. Nyt isoja omenia isä haastaa, että hän ottaisi. Tää loutia ehti. Loutia, automaatti. Manu loutia ehti. Mä haluan taas tuohon kauhaan väkisin. Etkä oo summe. Tätä loutia ehti. Minnekäpä. No tuolta puole. Tää tuo iso laatikko, tuohon soppii omeen. Pienempiä ei. Niin no sama se on, nopea, ei pane täyteen. Näkää niitä pienempiä. Ei mitään. Onko se alakerrassa se kori, sankakori on?
matoja on? On hyviä omeja. Tuonne yksi on putoisinta. Isoja ja paljon on kyllä yleensä. Onpa seikko, onko se tuolla alakerrassa sankakori? En tiedä, olikohan siinä, pitääkö vaikka kahto. Oli pahvilaatikon luo. No, jotka kellarissa, ne on pehmeitä, kun ne on kova. Tuo on tuo iso laatikko, joka siinä, se on kova. Sitä ei jaksa kantoa. Niin, no eihän sitä tää ole tempana. No siinä mitä parata vaan. Ei tuonnekaan ihan yli.
tuossa on iso kaa. Tässä pari verkkoa. No, mutta se... Voi ei näy sit! Minkä helvet? No tähän maa! No, aivan tuu. Pitukaan niitä jatkaan. Pienissä laatikossa tässä tuohon, kun sen sai siirrettyä pikkusen sinne päin, tuonne päin, ja kauha olisi tällä kohti sinne. Mitä pikkusen pakittoja kääntää tänne päin? Käännetäänkö nyt? No ei tässä muutenkaan. No minä ruppaan kääntämään. Ennen suu. Pitele kiinni, minä vähän pakkaan.
yläreunassa isoin. Big Apple, siellä on Big Apple. Ja alla tänne sattu. Ampujaiset, isänneet niihin. Apple tree. Tänne kyllä nämä. Ne ei ole hyviä. Myös koppoa. Mä ne pehmii tuolla. Se on aika kova. Mä oon niin iso. No, ei pane tähän. Täällä on tuo kaksi. Sehän tuppana, vai lekkö kammarissa pötkylä? Päiväunilla tuppana, pötkylä. Miten olla täällä puussa kanssa mukana kahtelemassa, jos se vaikka hiiluja? Pienille kissa. Se on puoli kiloa, kun mä... Joo. Tullo alas tipaa. Ampujaiset kissat omat.
Täältä on linnut akana. Ja ampujaiset näkyy ne syöpäneet. Jyrsi reijänsi. Ne kun tekee linnut nokkii, niin siitä sitten rupee ampuja. Lähtöä jatkaa. Yläoksilla on vielä isoja. Muru tuli kahtomaan mitään, eikä sillä vaan hiirulaisia. Minne tuollahan se on? Muru tuli kahtomaan, ei mitään, eikä ne vaan tavukallo. Murulle pitäisi olla savukallo. Muru. Pitäisikö murulle olla savukallo? Pienille kissa. Että iskäsellä savukalloa, järjestäkö se mulle savukissalle tavukalloa, persämä nyt taitaa olla savukalaa hommattia. Muru kahtoo sinne tuolla, kun se iskä on. Niin. Muru, nyt minä ei tänä olla tavukalloa pienille kissalle. Murulle ei ole tavukaa. Vähän sen pitää tätä varoa.
siellä on varma. Niin kato siitä vaan sen verran ja sitten kientää tuonne, niin tuin kauhaisen niin suot. Niin. Minnekä se muru on? Muru ikää vissään, kukaan ei tule antamaan savuukaan. Muu, menetkö sinä tuu? Jäsetkö sinä tuu?
Muru. Mitä se muru kuuluu? Muru. Muru kissakin se muru kultainenkin. Muru arvella, että nyt onko hänellä savukalloa. Tai tässä olla, nyt taitaisi olla murulle savukalloa. Vai mitä hän ne nyt suttiero tuossa? Ei vaan savukalloa. Niin. Niin, murulle olisi savukalloa. Nyt pitää tuoda. Vähän se, onko teillä sitä niitäköittyä kerran, että maamuru ei sitä omenosta, mutta savukalla. Niin, sitä voisi vähän sen ottaa, pikkuinen kissa voisi. Turkki lämmin auringossa vanahuksen. Nauti auringosta nyt, se ei sitten. Kuukauden parin päästä ei oo tämmöstä. Minä lasken alaa. Paljonko on niitä nyt tullut? Muru on pissillä, no tuota muru on pissillä. Tää tuokin kassi laittoo tuota. Siinä on omppuja. Omppuja, nämä on mitä parempia. Ampujaisia pyörin, sitä sokeria ajaa nuokkaan.